Hyvää pyhäinpäivän aikaa ja terveisiä täältä Lapinlahden hautausmaalta. Pyhäinpäivän aikaan monet suuntaavat kulkunsa hautausmaalle, yleensä sytyttämään kynttilän läheisen ihmisen haudalle, muistelemaan, kaipaamaan, antamaan surulle tilaa, mutta myös kiitollisuudelle tilaa. Hautausmaa on hiljentymisen ja pysähtymisen paikka. Se muistuttaa meitä elämän rajallisuudesta ja elämän katoavaisuudesta, mutta toisaalta se muistuttaa meitä myös kristillisestä toivosta, ylösnousemuksen ja uuden elämän toivosta, jonka Raamattu ja erityisesti Uusi testamentti meille antaa. Hautausmaa itsessään jo sisältää monia symboleita, jotka kertovat tuosta toivosta. Tavallisin hautamuistomerkki suomalaisilla haudoilla on hautakivi. Jo tuo kivi kertoo ylösnousemustoivosta. Pystyyn nostettu kivi muistuttaa siitä kivestä, joka Jeesuksen haudan eteen vieritettiin ja joka sitten vieritettiin siitä pois ylösnousemuksen aamuna. Pystyyn nostettu hautakivi täällä hautausmaalla kertoo tuota sanomaa siitä, että vapahtajan haudalta kivi on nostettu pois. Kuolema on voitettu. Kristus on noussut kuolleista. Toinen symboli, joita hautausmaalla runsaasti myös näkee, on risti. Kristittyjen tunnus, Kristuksen tunnus. Usein ajattelemme, että risti on kuoleman symboli, mutta hautausmaalla se erityisesti on ylösnousemuksen ja uuden elämän merkki. Sillä ne ristit, joita täällä hautausmaalla paljon näkee, yleensä ovat aina tyhjiä ristejä. Sellaisia ristejä, johon ei ole kuvattu ristillä riippuvaa Kristusta. Tyhjä risti muistuttaa siitä, että Jeesuksen risti jäi tyhjäksi, että hän voitti kuoleman vallan. Hauta on tyhjä, risti on tyhjä. Tätä sanomaa julistavat myös hautausmaalla nämä monet muistomerkit, joiden äärelle pyhäinpäivänä saamme tulla hiljentymään. Kristus on kuoleman voittaja. Siitä Uusi testamentti meille väkevästi julistaa. Esimerkiksi Johanneksen evankeliumin 11. luvussa kerrotaan, kuinka Jeesus vieraili surukodissa ystävänsä Martan ja Marian luona, joiden veli Lasarus oli kuollut. Siellä käytiin tällainen keskustelu. Martta sanoi Jeesukselle: Herra, jos olisit ollut täällä, veljeni ei olisi kuollut. Mutta nytkin tiedän, että Jumala antaa sinulle kaiken, mitä häneltä pyydät. Jeesus sanoi: Veljesi nousee kuolleista. Martta vastasi: Tiedän kyllä, että hän nousee viimeisenä päivänä ylösnousemuksessa. Jeesus sanoi: Minä olen ylösnousemus ja elämä. Joka uskoo minuun, saa elää, vaikka kuoleekin. Eikä yksikään, joka elää ja uskoo minuun, ikinä kuole. Uskotko tämän? Uskon, Herra, Martta vastasi. Uskossa me voimme tarttua siihen toivoon, että ylösnousemus on totta ja että vapahtaja on kuoleman voittaja. Haudalla voimme hiljentyä muistamaan heitä, joiden ajallinen elämäntaival on päättynyt, mutta samalla saamme muistaa sitä, että meillä on Kristuksen tuoma toivo ylösnousemuksesta ja uudesta elämästä. Haudalla voimme myös hiljentyä rukoukseen, vaikkapa tällaiseen. Herra, kuoleman varjon maassa, sinä olet ainoa toivomme. Suuntaa katseemme yli hautojen. Sinuun uskoen jätämme pois nukkuneet rakkaamme sinun huomaasi odottamaan ylösnousemuksen aamua. Tätä rukoilemme Jeesuksen Kristuksen ylösnousseen vapahtajamme tähden. Aamen.